Toi kaveri ei ole paljon kouluja käynyt. Ja miksi käydäkään? Jutkujen juoniahan ne koulut tavallaan on. No joo, piti väkisin saada toi sana siihen ujutettua tähänkin videoon, mutta ei nyt takerrota siihen jutkujen juoniin sanaan, vaan... Tai se, niin, suurin osa varmaan noista juonittelijoista, iso osa on jutkuja. Mutta ethän sä kirjasta, jos sä oikeesti haluat oppia, jotta niinku, et sä lue sitä niinku pänttäämällä pänttää jotain, vaan sun pitää olla se... Sun pitää itse ajatella sitä asiaa, vaikkapa nyt sanotaan vaikka pelin joku, mikä se asia sitten onkaan. Se voi olla joku muukin asia, mutta ei siihenkään mennä sen enempää. Niin. Et sä sitä pänttä kirjasta, ahaa nyt se on näin, sit sä pänttäät sitten... Alat lukea jotain muuta asiaa sen jälkeen. Vaan sä voit lukea vähän, pikkasen niin kuin pintaraapu, okei, että vähän pääset jyvälle siitä asiaa. Niin semmosia niin tietoja, mitä ei välttämättä pysty päätellä. Mutta sun pitää se tehdä siellä omassa päässä se niin kuin vatvo, pähkäillä sitä asiaa. Eikä lukea jotain pureskeltua tekstiä, joku juttu on se pureskellut sulle valmiina oman agendansa. Tai, no nyt taas ei, oikeastaan toi ei varsinaisesti ollut tämän jutun aihe, vaan... Mutta jos jostain saisi tietää, kuka on keksinyt, niin kuin tavallaan keksinyt koulu. Mutta ei, niin ei koulun tarkoitus, en mä nyt tuomitse kouluja siellä, eikö se ole, se on kasvatuslaitos. Niin kuin, mut kyllä se varmaan vähän, onko, ai vitsi, eikä mulla ollut sormi mikrofoni edes. Kyllä se varmaan on vähän semmoinen, niin kuin, että saadaan jo lapsesta asti kansa pysymään ruodussa, ettei tule mitään viherahon kaltaisia toisin ajattelijoita, mutta nythän Kurkur on pistänyt senkin toisin ajattelijan ruotuun. Enää ei puutu kuin, että miten saadaan tallaa se ruotuun ja Vespa ruotuun. Mutta Vespa onneksi keskittyy tuommoisiin ufoihin, mitkä on liian epäkonkreettisia. Reettisia. Mutta Tallahassella on se pahe, että hän keskittyy liian konkreettisiin asioihin. Hän on potentiaalinen uhka.